No niin, mukava tavata taas. Miten kesä on sujunut? Täydellisesti rokaten ja rollatenpa. Onko mitään kohokohtia jäänyt mieleen tässä vaiheessa, heinäkuun alkupuolella? No jos saa nyt jotain muuta festareita kehun, niin Rock the Beachissa oli aika kova meininki. Tuossa viime viikon loppuna oltiin siellä Queens of the Stone Agein lämpärinä. Se oli kyllä kohokohta, jos joku pitää mainita. Miltä tämä takana soittava big band meininki vaikuttaa? Härkänen meininki on äijillä, komeet puvut on päällä, meillä on vain jotkut T-paidat ja repaleiset farkut päällä ja nyt noilla on puvut ja kaikki, niin heti panokset kovenee selkeästi. Rikki-tik-pik. Niillähän on aika paljon hemmoa tuolla lavalla, mutta niin on myös teilläkin. Kuinka hankalaa toi teidän niin kuin aikataulujen suunnittelu on, että saadaan kaikki hemmot lavalle samaan aikaan ja samana päivänä? No tää, en mä en ole koskaan armeijassa käynyt, mutta käsittääkseni tää perustuu vähän samalla odottelemiseen tääkin homma. Et kyllä sit yleensä kun startataan sieltä jostain huoltoaseman pihasta reissuun, niin kaikki on kyllä paketissa sen jälkeen, mutta sille sopivasti myöhässä joka paikasta aina. Eli hankala on. Mutta viimeisin levy tuli tuossa talvella, jos muistan oikein. Siitä tietenkin jo puolisen vuotta. Onko syntynyt uutta matskua ja miltä näyttää toi mahdolliset studioon menot ja seuraavat levyt ja näin poispäin? En mä oikein tiedä. Meillä on niin paljon kaikkea rautoja tulessa, että nyt aika paljon lisäännytään tänä kesänä. Et meillä on niinku silleen 4 tyyppiä meidän bändistä saa lapsen tänä kesänä. Mä luulen, että me tehdään tommosia synnytystöitä niin tässä vuoden aikana. Mutta en mä voi sanoa. Kyllä nyt varmaan biisejä tulee koko ajan, mutta nyt enemmän työnnetään muksui maailmaa tämän vuoden aikana. No ei, synnytyshommia kuitenkin. Kuulostaa hyvältä. Otetaan vielä tämmönen, että kesäbiisi 2013. Mikä on sun mielestä niin tämän kesän juttu? I'm gonna drop some cash, only got $20 in my pocket. I'm honey, looking for a come up, this is fucking awesome. Se on Drift Choppi tietenkin. Näillä mennään. Oikein hyvää keikkaa.